Tervetuloa jälleen seuraamaan Vastauksia-ohjelmaa. Tänään meillä on aiheena kosmologia. Ja tervetuloa päivän vieras Mikko Tuuliranta. Kiitos. Lähdetään liikkeelle tuttuun tapaan siitä, että vähän kertoisit taustastasi jotain meille. Joo, tämä kysymys kaiken alkuperästä, universumin ja elämän synnystä, niin me sain kimmokkeen vuonna 1969, kun pyrin Helsingin lääketieteelliseen tiedekuntaan. Ja siellä oli sisäänpääsykuulustelut ja karsintakurssit ja meillä oli yhtenä tenttikirjana lukion biologia. Ja siellä oli muun muassa ihmisen sukupuu Kurtteenin mukaan, tämä apinasukupuu. Sitä minä en opetellut, koska ajattelin, että se on täysin turhaa ja ei ainakaan mitään tekemistä lääketieteen kanssa. Ja sitten siitä kuitenkin kysyttiin, sain 0 pinnaa, jouduin lähtemään ulkomaille opiskelemaan, mistä valmistuin sitten lääkäriksi. Vuonna 76 ja siitä tuli se kipinä sitten, että ensiksi mikä on ihmisen alkuperä, pitääkö sukupuu paikkaansa, no että sitten elämän alkuperä, ja entäs tämä universumin alkuperä, että onko se tämä suuri räjähdys vai mistä se on syntynyt, niin sieltä niin kuin tuli kipinä. Miten se esimerkiksi tähdet ja kaikki taivaaseen liittyvä, onko se myös aina kiehtonut sinua? No kyllä, joo, minä olin aivan pikkupoikana kyllä, varmaan kaikkia musta tuntuu, että meilläkin kun oli 5-60-luvun alku, niin kyllä oli täysin pimeä, ei ollut yhtään katuvaloa missään, niin tähtitaivas oli mahtava joskus talvella tai syksyllä, niin kyllä sitä ihmetteli ja katsoi. Mä luin silloin jo tähtitieteeseen liittyvää kirjallisuutta, niin kun ei ollut valosaastetta niin kuin nyt. Niin, ja toi on muuten ihan totta, että kun kaupungissa asuu, niin ei sitä taivasta tuu samalla tavalla katsottua, kun että menee jokin mökille, missä ei ole katuvaloja, niin siellä se tähti taivasta on ihan erinäköinen. Niin joo, mä kaipaan pimeyttä nykyään, kun joo. Pimeyttä sillä tavalla. Että onko sulla semmoinen kaukoputki, millä tiirailet tähtiä? Ei, mulla on kyllä, mä katson avon omilla. Joo. No hei, lähdetään ihan tähän aiheeseen kosmologia. Mitä joo. Se tarkoittaa? No logiahan tarkoittaa oppia. Biologia oppi elämästä, kosmologia oppi maailmankaikkeudesta, eli miten, mistä se koostuu ja miten se toimii. Niin se on. Ja sitten on taas kosmogonia, joka on oppi maailmankaikkeuden synnystä, ja se on paljon epämääräisempi sitten se, mistä se on tullut, kuin se, että miten se toimii ja mistä se koostuu. Mutta kosmologia, sitä, mitä se maailmankaikkeus nyt tänään on, niin se on sitä. Mutta nämä menee sekaisin nämä termit usein. Hyvä, että selvensit meille. Joo, siis kosmogonia on. Lähdetään nyt liikkeelle ohjelmassa niin, että lähdetään suoraan tuonne Helsingin kaduille. Niin kuin meillä aina ohjelmissa on tapana, niin käydään katsomassa katukalluppia ja mitä mieltä ihmiset on kosmologiasta. Joo. Mitä sinulla tulee mieleen sanasta kosmologia? Mahdollisesti jotain avaruuden tutkimista. En osaa sanoa. No se käsittelee niin kuin koko maailmankaikkeutta käsittääkseni. Mun mielestä se käsittelee sellaisia kysymyksiä niin kuin maailmankaikkeuden alkuperää ja sen kohtaloa, mihin se päätyy sitten, että johonkin lämpökuolemaan tai tällaisia juttuja. Tulee mieleen avaruus ja tähdet ja mustat aukot ja universumi. No varmaan se tutkii jotakin maailmankaikkeutta. Hyvin kaukaisia, mutta ehkä toisaalta läheisiäkin asioita. Ei sano yhtään mitään. Se on tämmöinen fysiikan osa-alue. Harrastan itse kosmologiaa, tutkin tähtiä ja tähtien kautta oppii paljon myös maailman synnystä ja myös maailman tulevaisuus. Katsoo Dopplerin ilmiötä, että tavallaan punasiirtymän tietty venymä ja tästä aina keskustelen mielenkiintoisia keskusteluja fyysikoiden kanssa. Niin, osa ties, mitä kosmologia tarkoittaa. Osalla ei ollut mitään hajua. Mitä ajattelet noista vastauksista? No, kyllä ne sinne päin oli aika hyvin, mutta siinähän sotkettiin tähän kosmologiaan tämä maailmankaikkeuden synty ja kohtalo. Se on taas kosmogonia ja ne on oikeastaan aika tavalla eri asioita. Ja musta aukko mainittiin. Joo, niin kuin elämässäkin, niin voidaan, ja mitä biologia on, niin voidaan tutkia, mitä biologia, miten luonto tänään toimii. Sitten taas se sanotaan biogonia, elämän synty, niin se on jo aivan paljon epämääräisempää. Se on historian tiedettä. Mitä kaikkea, tässäkin tuli nyt esille, että ihmiset ajattelee, että se liittyy tähtiin, nimenomaan kosmologia, mutta sehän on siis muutakin. No se tarkoittaa koko universumin tutkimista, että siellähän on paljon muutakin kuin tähtiä. Suurin osa on tähtiä, mutta siellä on muutakin, että siellä on pölyä ja kaikkea maailman kenttiä, gravitaatiokenttiä, kaikkia. Näin, niin on siellä muutakin. No lähdetään käymään ihan tätä aihetta niin läpi, että en nyt ihan päästä sua luentoa pitämään, mutta sulla on meille jotain kuvia näyttää ja havainnoit vähän, mitä kosmologia on. Niin joo, ja ennen kaikkea tämä
jos puhutaan tästä kosmogoniasta, kun sitä niin sekoitetaan tämä kosmologia niin kuin siihen maailmankaikkeuden syntyynkin, mutta sitä se on niin kuin tavallaan erikoisalue. Ja siinä nyt nykyään on kaksi, niin kuin sanotaan, kilpailevaa teoriaa. Tai vanha juutalainen kristillinen luomiskertomus alussa luo Jumala taivaat ja maan. Sitten tämä nykyinen, niin kuin sanotaan, tieteellinen oppi suuresta alkuräjäyksestä. Mä vähän käsittelen vähän niitä, mutta aikaisemmin uskottiin, että monet uskoivat, että maailmankaikkeus on ikuinen. Se on aina ollut olemassa. Aine on ikuista, niin kuin kreikkalaisetkin uskoi. Sitten vasta 20-luvulla Edwin Hubble totesi, että maailmankaikkeus laajenee. Ja sitten siitä belgialainen pappi ja tähtitieteilijä Abbé Lemaître teki sellaisen ekstrapolaation, eli laajennuksen, että jos maailmankaikkeus nyt laajenee, niin se on täytynyt alkaa jostakin hyvin pienestä. Se on joskus ollut pieni, ja hän meni niin kauas siinä, että hän otti tällaisen singulariteetin, että oli niin kuin äärimmäisen tiheä tällainen energiamassa, singulariteetti ja sitten se niin kuin tavallaan lähti laajenemaan, ja sitten sille naurettiin aluksi. Fred Hoyle, joka oli tällainen kuuluisa astrofyysikko, niin antoi sille pilkkanimen Big Bang, suuri pamaus. Mm. Siitä oli virallinen nimi. Niin, tästä puhutaan edelleen. Joo, ja tämä Lemaître niin kuin ekstrapoloi sen sinne aivan alkuun. Ja periaatteessa Raamatun luomiskertomus on hieman samanlainen, mutta ei mikään, jos me ajatellaan, että maailmankaikkeus nyt laajenee, niin miksi meidän pitäisi ajatella, että tuli joskus pistemäinen pieni? Ei tarvitse mennä sinne saakka. Mm. Missä vaiheessa tämä valo tuli mukaan kuvioihin, kun esimerkiksi, nyt otan tämän teidän kysymyksen ja vastauksia luomisesta kirjan, niin täällä oli sivulla 95 esimerkiksi, että jotkut galaksit ovat miljardien valovuosien päässä. Voimme nähdä ne siitä huolimatta, että valovuosi on matka, jonka valo kulkee vuodessa. Ja tässä pohditaan sitä, että onko maailmankaikkeus hyvin vanha ja miten Jumala liittyy valoon ja mitä tästä valosta ylipäätänsä haluat sanoa? Niin, luomiskertomuksen mukaan alussaan sanotaan, että Jumala sanoi, että tulkoon valkeus, valo, ja Jumala näki, että se oli hyvä. No sitten taas tämä alkuräjäysteoria, räjähdysteoria, opettaa, että joskus kun se oli nyt tavallaan niin kuin räjähtänyt tai laajentunut, lähtenyt se singulariteetti kasvamaan, niin 300 000 vuoden kuluttua sitten siitä valo pääsi läpi siitä alkuavaruudesta ja sitten jos ajatellaan nyt, että sen mukaan kun lasketaan, että miten nopeasti avaruus nykyään laajenee ja sieltä kun mennään taaksepäin, niin noin 14 miljardia vuotta sitten olisi tapahtunut tämä alkuräjähdys, eli maailma olisi niin vanha. Mutta jos se on niin kuin lasketaan Raamatusta, niin vain 6000 vuotta, niin sitten aina kysytään, että jos Andromedan galaksi on meistä yli miljoona valovuoden päässä, niin miten me voidaan nähdä se valo, miten se on voinut tulla meille tänne, jos tämä on vain 6000 vuotta vanha. Mm. Niin, tämä on tämä tavallisemmin esitetty kysymys, että kuinka me voidaan nähdä kaukaisten tähtien ja valo nuoressa universumissa. Mm. Voiko muuten ilman valoa elää? Olisiko mahdollista elää täällä pimeydessä? Enpä usko, kun ei ole varmaan kukaan kokeillut. Mutta se on mielenkiintoinen kysymys tuo valo, että usein kun puhutaan tästä suuresta alkuräjäyksestä, niin ei puhuta mitään siitä, että tällä Big Bang-teorialla on aivan sama ongelma. Se on aivan sama ongelma. Puhutaan horisonttiongelmasta, niin se, että miten voidaan nähdä kaukaisen tähtien valo. Hmm. Niin se on voitaisko me katsoa vaikka sitä yhtä kuvaa? Joo, katsotaan. Tässä on linnunrataa. Ja siellä kaukana ehkä jossain Andromedan galaksia. Nämä on niin kuin vähintään kymmenien tuhansien valovuosien päässä, satojen tuhansien valovuosien päässä. Me maapallolta katsotaan, että miten se valo on tänne ehtinyt. Mm. Sitä aina kysytään. No miten se on ehtinyt? Joo, selitetään vähän myöhemmin, mutta jos katsotaan sitten seuraava kuva. Näin, niin tämä nyt voidaan tästä ajattaa tästä Big Bangista näin, että se on niin kuin tavallaan räjähtänyt. Ja ongelma on siinä, että kun nyt kun me katsotaan maapallolta, niin näyttää siltä, että mihinkä suuntaan tahansa me katsotaan, niin näyttää siltä, niin kuin me oltaisiin taas niin kuin maailmankaikkeuden keskustassa. Jokaiset kaukaisen galaksit niin kuin tavallaan loitto, niin meistä kun avaruus laajenee, niin samalla nopeudella. Ja kuitenkin sieltä etelästä tuleva valo, niin
ja pohjoissa tuleva valo, kun silloin tuo maailmankaikkeuden läpimitta olisi noin ehkä 28 miljardia valovuotta, kun me nähdään niin kuin molemmista suunnista tuleva 14 miljardia vuotta vanha valo, niin aivan samalla tavalla voidaan ihmetellä, että miten tämä valo on niin kuin mennyt koko avaruuden poikki. Se näkyy siinä mikroaaltosäteilynä ja se on samanlainen joka suunnasta tuleva. Niin se on aivan samanlainen ongelma ja tässä, mutta sitä ei voi niin kuin puhuta siitä horisonttiongelmasta, että sillä valolla ei olisi ja se avaruus on niin kuin siellä kaukana tasalämpöinen. Miten se niin kuin ehtii lämmintä tasalämpöön, kun se säteilyhän vie lämpöä paikasta toiseen. Kuumasta alueesta noin mustat alueet on kuumia alueita, niin miten se lämpö siirtyy säteilynä näihin kylmille alueille, kun se nykyään on niin kuin tasalämpöinen joka paikassa. Niin se on aivan sama. Mutta siinä on vain kysymys lämmön siirtymisestä. Tässä toisessa on valosta. Ja siinä on huomattavasti ongelmia. Siis siinä, että mun mielestä se vaatii enemmän uskoa tähän Big Bangiin kuin siihen, että on älykäs luoja, joka loi sen tuota. Niin, mutta meille kerrotaan se ihan ikään kuin me se tiedettäisiin. Mutta mä voisin lukea tästä. Joo. Tästä mulla on tällainen, mä ostin, tää ilmestyi viime vuonna. Viime vuonna tällainen Neil Tysondegrasse, joka teki tästä Carl Saganin kosmossarjasta, niin kuin nykyversio, mikä tuli National Geographicilla. Niin tällainen tähtitiedettä kiireisille. Ja näissä kirjoissa tää universumin synty, niin kuin tällaisen räjähdyksen kautta, sitä kerrotaan niin kuin tapahtuneena tosiasiana, aivan niin kuin joku olisi todella niin kuin nähnyt ja ne tiedetään, niin kuin se perustuisi luonnontieteiden tutkimustuloksiin ja havaintoihin. Mutta sitten he kuitenkin joutuu myöntämään, kun kysytään tarkemmin, ettei ne tiedäkään paljon mistään mitään. Niin mä luen tuosta yhden otteen, että miten varmaa tämä heidän tieto on, niin se ei ole yhtään se varmempaa kuin jos mä luen Raamatusta luomiskertomuksen, niin ei se ole yhtään huonompi tieteellinen selitys. Eli täällähän tunnustaa sivulla 88 ja 7. Minulla onkin toistuva painajainen. Puuttuuko meiltäkin perustavanlaatuisia palasia siitä maailmankaikkeudesta, joka on joskus ollut olemassa, siis historiasta, sen menneisyydestä, synnystä? Onko kosmisesta historian kirjoituksestamme sensuroitu lukuja? Puuttuuko teorioistamme ja yhtälöistämme jotakin, jota ne tarvitsevat, niin että me hapuilemme pimeässä vastauksia, jota emme ehkä koskaan löydä? Ja kun on kysymys historiasta ja menneisyydestä, niin eihän sieltä me ei voi saada siitä tietoa muuta kuin joko me mennään aikakoneella sinne katsomaan itse, mitä tapahtuu, tai meillä on ilmoitus. Joku on ilmoittanut, joka on tämä universumin ulkopuolella, että hän on sen luonut ja antanut sitä ilmoituksen ihmiselle. Ja jos lukee niin kuin luomiskertomusta, niin kuin monet, sanotaan luomiseen uskovat tähtitieteilijät on lukenut ja tulkinut, mitä se tarkoittaa, niin siellä on hyvin mielenkiintoisia, että miten me voidaan selittää, että me nähdään kaukaisten tähtien valon nuoressa maailmankaikkeudessa. Ja mikä on niin kuin paradoksaalista, kun luomiskertomuksessa sanotaan, että vasta neljäntenä päivänä luotiin aurinko, kuu ja tähdet. Eli ne on tavallaan nuorempia kuin maapallo, mutta silti ne on vanhempia. Niin sehän on paradoksi. Mutta koitetaan mukaan aistaa ne suhteellisuusteoria, niin se on täysin uskottavaa. Mä voin sitä vähän valottaa. Joo, valota ihmeessä. Valottaa. Joo. Elikkä mitenkä Eli Raamattu tulee nyt mukaan niin, kuvioihin. Kun tosiaan Hubble havaitsi sen, että maailmankaikkeus laajenee. Mutta jos me luetaan Raamatusta, luomiskertomusta ja sitten mihin viitataan monta kertaa, niin siellähän sanotaan 17 kertaa, että kun Jumala loi maailman, niin hän levitti taivaat. Taivaat on levitetty. Eli ne on tosiaan laajentunut joskus. Voi laajentua vieläkin. Mutta se, mitä mä nähdään nyt taivaalta, on ehkä historia. Se on tapahtunut joskus. Niin se on siinä mielessä yhtä tekevä niin kuin Raamatun kanssa. Että se laajenee. Se on niin, jos mä luen tästä alusta, ja mikä on niin kuin mielenkiintoista, tämä mistä on niin kuin vuosia keskusteltu ja väitelty. Alussa loi Jumala taivaat ja maan.
Sitten maa oli autio ja tyhjä ja pimeys oli syvyyden päällä. Ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Huomaa, se on vesi. Mm. Ja maailmankaikkeudessa on paljon vettä. Sehän on yllätys, että siellä onkin paljon vettä. Ja Pietari sanoi, että maailmat on luotu vedestä ja veden kautta. Sanotaan Pietarin toinen kirja. Ja sanotaan, että maapallo oli niin kuin muoroton ja tyhjä aluksi. Mm. Ja sitten sanotaan näin, että Jumala sanoi, että tulkoon taivaan avaruus vesien välillä erottamaan vedet toisistaan. Ja Jumala teki taivaan avaruuden ja erotti vedet, jotka olivat taivaan avaruuden alapuolella, niistä vesistä, jotka olivat taivaan avaruuden yläpuolella. Ja niin tapahtui. Ja tämä on tulkittu siten, että ne vedet taivaan avaruuden alapuolella oli niin kuin merta ja jokia. Sitten vesi taivaan avaruuden yläpuolella oli pilviä. Ja tämä taivaan avaruus oli ilmakehä. Mutta näin se todennäköisesti ei ole. Vaan psalmeissakin sanotaan, psalmi 104:8, että on veret, jotka on taivaan avaruuden päällä. Ja sitten nämä kreatiiviset tiedemiehet on miettinyt sitä ja ihmetelleet, että galaksien välissä on voimakkaita magneettikenttiä, että mistä se magneettikenttä tulee. No siellä täytyy olla paljon vettä, koska vesimolekyyli on siinä osittainen varaus, ja kun se liikkuu, se on tämä magneettikenttä. Että siellä täytyy olla paljon vettä. Ja ne on tullut siihen tulokseen, ja ne ovat mitanneet sitä, mä en ymmärrä sitä fysiikkaa, että avaruus päättyy veteen. Ja maailmankaikkeus on niin kuin tavallaan kupla. Ja maailmankaikkeus on siis tavallaan pyöriä, se on kupla. Ja se pyörii. Viittaa siihen, että se pyörii. Ja meidän linnunrata on lähellä sitä, sen pyörimisakselia, mutta aivan keskellä. Jos olisi keskellä, me voitaisiin huomata sitä, mutta se on vähän sivussa. Ja siitä on sitten me voitaisiin katsoa sitä, otapa se seuraava kuva sitten 3. Sieltä niin katsotaan, joo, että miten me voidaan nähdä sitten näin, että niin kuin tavallaan nuoressa maailmankaikkeudessa tai valo. Niin täytyy ottaa huomioon kysyä, että millä kellolla se on mitattu. Ja avaruus on suuri, siellä on paljon massaa. Ja me tiedetään Einstein, en tiedä mistä hän sai tämän intuition, että ajankulku riippuu painovoimasta ja nopeudesta. Ja me tiedetään, että näissä satelliiteissa kellot käy nopeammin kuin meren pinnalla, koska siellä painovoima on pienempi. Se on kauempana maapallon keskustasta. Että nämä GPS-satelliitit, niin niissä käy kello vuorokaudessa 38 mikrosekuntia nopeammin. Joka tekee sen, että jo tunnissa maastossa tulisi GPS-tä 400 metrin eroja, ellei me ota huomioon Einsteinin suhteellisuusteoriaa ja sitten siitä osata niin kuin kalibroida ne kellot oikeaan. Ja toinen on nopeus. Ja Russell Humphreysilla on sellainen teoria, että tämä painovoima siis hidastaa kelloja ja hidastaa aikaa. Kun iso painovoima niin kuin mustassa aukossa, niin aika pysähtyy. Niin sanotaan neljäntenä päivänä, kun Jumala loi sitten nämä tähdit ja nämä, niin ja sitten hän niin kuin levitti taivaat, eli avaruus laajeni. Niin täällä keskustassa maapallolla niin painovoima oli suuri ja täällä aika kului niin kuin tavattoman hitaasti. Mutta sitten siellä, kun avaruus laajeni, niin siellä oli painovoima pienempi, niin silloin siellä kellot kävi hyvin nopeasti ja on laskettu, että miljardi vuotta siellä saattoi olla täällä yksi minuutti. Että mä niitä yhtälöjä ymmärrän. Ja toinen on sitten se tällainen juutalainen fyysikko kuin Moshe Karmeli teki Einsteinin suhteellisuusteoriasta laajennuksen, tällainen kosmologinen suhteellisuus. Ja hän otti tämän nopeuden ja laajenemisnopeuden siihen mukaan ja kun se Raamatussa sanotaan monta kertaa, että taivaat levitettiin auki, niin se täytyy sitten olla jossakin vaiheessa hurja se. Ja kun massa oli paljon, niin se avaruuden laajeneminen, se vääristää ajan ja se niin kuin aiheuttaa tällaisen voimakkaan niin kuin
väännön tavallaan avaruuden rakenteeseen. Ja kun on, jos ollaan lähellä maailmankaikkeuden keskustaa, niin se aiheuttaa siellä sen ajan vääristymisen, että se aika lähes pysähtyy. Ja siellä jossain kaukana se kuuluu paljon nopeammin. Ja näin kun taivaat niin kun levitettiin ja nämä tähdet syntyi, niin ne vanheni hyvin nopeasti, kun aika siellä kului paljon nopeammin, kun oli täällä melkein pysähtynyt. Ja se on kulunut siellä niin nopeasti, että osa näistä tähdistä alkaa jo hajota. Ja ne niin kuin supernovat niin kuin hajoaa, niin kuin sanotaan sanassa, että taivaat vanhenee niin kuin vaat. Onko muuten tähdillä joku elinikä tavallaan vai riippuuko se aina tähdestä? Joo, kyllä niillä on elinkaari ja elinkaari, ja se on esimerkiksi tämän kosmologian yksi suuri ongelma, että kun meillä on paljon sellaisia hyvin tähtiä, jotka palaa kuumana, ne on sinisiä jättiläisiä. Orionissa, niin Väinämöisen vyössä on muun muassa ainakin yksi tai kaksi sellaista sinistä jättiläistä. Ne palaa hirveän kuumana. Jos meidän aurinko on niin kuin viileä niihin verrattuna ja pieniä, ne käyttää sitä polttoainetta, eli vetyä, niin nopeasti, että niiden elinikä on korkeataan 1 000 000 vuotta. Ja kuitenkin tämän galaksin pitäisi olla ainakin nyt se 4.5 miljardia vuotta. Ja meidän linnunradassa on paljon näitä sinisiä jättiläisiä, niin se on yksi suuri ongelma tälle Big Bang-teorialle, että miten ne, sitten he sanovat, että ne on nuorempia tähtiä, mutta mistä ne on syntynyt? Siniset jättiläiset, mistä ne on tullut? Niin, vaikka nämä siniset jättiläiset tai muut kuumat tähdet, niin onko niillä tekemistä kirkkauden kanssa? Että mitä me täältä maan päällä, välillähän me nähdään tosi kirkkaita tähtiä, onko sillä tekemistä jotain kuumuuden kanssa? On, joo, kyllä suurin osa linnunradankin tähdistä on kuitenkin tällaisia hyvin himmeitä, aurinkoa pienempiä himmeitä. Ne on niin pieniä, että meitä paljalla silmällä nähdä. Siellä periaatteessa on tähtiä paljon enemmän kuin me nähdään paljalla silmällä, koska ne on himmeitä tällaisia, himmeitä punaista valoa. Sitten nämä siniset jättiläiset, ne on vähemmistönä, mutta kun ajattelee linnunradan kokoa, niin niitä on paljon. Mm-hmm. Niin se on merkittävä ongelma, että mistä ne niin kuin, ne on siis kaikki nuoria. Mm. Siis 1 000 000 vuotta on niin kosmologiassa mitätön aika. Niin. Oliko niin, että sulla oli vielä yksi kuva, minkä halusit meille näyttää? Niin joo, tämä on mielenkiintoinen juuri tämä. Aikaisemmin ymmärrettiin taivaan kansi, että se on sitten joku sellainen, oikein niin kuin sellainen kova sellainen, niin kuin metallia tai kop, näin. Mutta tämä näiden kreationististen tiedemiesten niin laskelmat, niin he on että nämä vedet taivasten päällä, että se on se, kun se on vettä. Ja he ovat laskeneet, että se massa on 20 kertaa suurempi kuin koko maailmankaikkeuden muun massa. Vähintään 20 kertaa enemmän massaa kuin kaikissa universumin tähdissä ja galakseissa yhteensä, koska se pinta-ala on niin valtava. Ja se luultavasti pikkuhiljaa laajenee ja se on jotakin jääkirjettä tai tällaista, koska siellä on kylmä. Ja sanotaan, että tällä teorialla voidaan niin kuin välttää tämän alkuräjähdysteorian tällaiset monet niin kuin tällaiset sanotaan hämärä tekijät. Koska että tämä teoria toimii, niin se tarvitsee pimeää ainetta, mitä ei voida koskaan nähdä. Ja pimeää ainetta pitäisi olla 6 kertaa enemmän kuin mitä normaalia ainetta. Muuten sitä teoria ei toimi. Ja sitten pimeätä energiaa pitäisi olla vielä paljon enemmän, joka laajentaa sitä maailmankaikkeutta. Et siinä onkin 30 tällaista suurta arvoitusta tässä. Mutta jos maailmankaikkeus päättyy tällaiseen vesikerrokseen, niin sanot, se selittää nämä. Ei tarvita mitään pimeää ainetta, mitään pimeää energiaa. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen juttu mutta kun mäkin niin kuin olen maalikko, niin en mä voi tästä puhua niin kuin asiantuntijan äänellä, mutta jos lukee tuon kysymyksiä ja vastauksia kirjan, niin siellä on paljon viitteitä internettiin, mistä saa kirjallisuutta, jota kiinnostaa tämä. Mutta usein lapset kysyy, että mitä on tähtien takana, minne taivas päättyy. Ja. No Big Bang-teorian mukaan se ei päätyy minnekään, se on niin kuin, sitä ei tiedetä, se on sellainen, sillä ei ole reunaa, eikä sillä ole mitään. Se on ehkä, se ei kuitenkaan ole ääretön ilmeisesti, mutta tämä on niin kuin varsin järkeenkäyvä. Että se on pyöreä ja se pyörii. Ja me ollaan lähellä jossain keskustaa. Sen takia niin me nähdään joka suuntaan se sama lämpötila, mikä sieltä tulee se sama valo. Ja onko se etelässä tai pohjassa, niin kaikki niin kuin galaksit pakenee meistä samalla nopeudella, että
Tämä on hyvin mielenkiintoinen ja tämä kuulemma niin kuin selittää paljon paremmin kuin tämä Big Bang-teoria, millä todella on ongelmia. Niin, sä oot Mikko hienosti avannut meille tätä aihepiiriä ja lähdetään vielä tässä vaiheessa katsomaan, mitä tuolla helsinkiläiset ajattelevat kosmologiasta ja mitä siitä ymmärretään. No. Mitä sä sitten ymmärrät kosmologiasta? Aika vähän varmasti. Mun käsitys on vaan se, että no ehkä jotain mustia aukkoja liittyy siihen ja tällaisia juttuja, mutta mä en tiedä, onko ne sitten astronomia. Ymmärrän hyvin vähän, mutta opin joka päivä uutta. Mä ymmärrän sen, että ne katsoo taivaalle erilaisilla kaukoputkilla ja päättelee siitä sitten teorioiden avulla, että mitä on tapahtunut. Maailmankaikkeus ilmeisesti laajenee kiihtyvää tahtia ja näin sanotaan, että se olisi syntynyt tällaisessa nopeassa alkuräjähdyksessä. No siitä mä en ymmärrä hirveästi. Kyllä mä oon koulussa vähän lukenut silloin astronomiaa, mutta se on kaikki. Näin se Mikko on, että aika vierii ja on aika kiittää sua tästä keskusteluhetkestä ja siitä, että avasit meille tätä aihepiiriä. Joo, kiitos. Joo, kiitos. Ja kiitos kaikille katsojille. Tässä oli tämänkertainen vastauksia ohjelma.